No niin, morjens. Aletaanpa katsomaan sitten, että miten haetaan kullanhuuhdontalupaa. No niin, eli mä oon tässä Tukesin sivulla nytten, kotisivulla, ja täältä löytyy niin tämmöisen polun alta, kun teollisuuskaivosamalla teidän kullanhuuhdonta ja kullanhuuhdonta, niin täältä löytyy ihan tämmönen ohjeistuskin tähän hommaan, ja mehän tietenkin kaikkihan pitäisi alkaa sillä, että me ollaan etitty se alue, ja mulla on se toinen video, jonka me linkkaan jonnekin tuonne tästä alueen etsimisestä, joten me ollaan periaatteessa tämä ensimmäinen kohta tehty. Ja itse asiassa siinä samalla videolla me käsiteltiin vähän tätäkin, että onko siellä esteitä tälle, niin että onko siellä esteitä tälle. Niin, ja tässä näyttää olevan itse asiassa linkki niin toiselle sivulle, joka aukaisee kaivosrekisterin karttapalvelun, ja täältä me voidaan katsoa nyt, että mihin me nyt ollaankin sitä aluetta laittamassa, että siinä ei ole mitään esteitä, mutta niitä esteitä on muunlaisiakin. Tietenkin se, että jos se on, tää oli kahdesti tämä auki, kolmesti auki, jos me klikkailla sitä, niin että jos siinä on yksityisalueita, suojelualueita, rajavyöhykettä, jotakin semmoista, niin kannattaa ottaa niistä selvää, että se valtausalue ei ole niiden sisällä. Ja ehkä vielä vähän palataan tähän myöhemmin. No sitten me tarvitaan, tai niin kuin katsotaan seuraava kohtaa, niin lupahakemuksen liitteet. Lupahakemushan on se iso juttu, joka me tässä lähdetään kohta täyttämään. Ja liitteinä tulee tietenkin kaivannaisjätteen jätehuoltosuunnitelma ja muut asiakirjat, niin kuin hakijan virkatodistus tai niin kuin, että toisesta olet olemassa oleva henkilö, joka on elossa. Joo. Ja tosiaan niin tästä nyt kannattaa ehti huomata, että tämä käsittelyaika ainakin tällä hetkellä keväällä 2021 on tosi pitkä. Minä en tiedä oikein minkä mukaan tämä elää. Mutta tosiaan niin kuin, ainakin nyt vastikään on kaivospiirit lakkautettu, niin se varmaan ehkä hidastaa tätä tällä hetkellä, mutta toivon mukaan nopeutuu. Ja joo, lähdetäänpä sitten täyttelemään hakemusta. No niin, nyt ollaan tässä, mä latasin sen kullanhuuhdontalupahakemuksen ja mä aukasin sen Adobe Acrobat Readerissa. Ja se oli siis PDF-tiedosto. Ja lähdetään täyttelemään tätä. Me täytetään taas nyt esimerkkitapauksen mukaista. Me itse asiassa täytän tämän niin kuin me hakisin Lemmenjoelle sitä. Ja joten lähdetäänpä taputtelemaan näitä asioita. Elikkä tämä on hakija ja hän asuu tuommoisessa paikkaa. Sanotaan, että tuo nyt on Rovaniemellä. Ja tosiaan, niin jos teitä haette porukassa, niin muiden hakijoiden tiedot tulee tähän, mutta tämä on se, joka on niin kuin pääasiallinen hakija. Siis. Nyt mä haen tätä yksin, niin mä en laita mitään tähän. Ehdotusalueen nimeksi, eli valtauksen nimi. Tähän jotakin järkevää ei mielellään, ei mitään ihan älyttömän häröä. Joten sanotaan vaikka, että meikän monttu. No, se ei nyt ehkä hirveän järkevää, mutta ymmärrätte pointin. Sanotaan, että tämä on 4 hehtaarin kokoinen pläntti. Ja koska se on Lemmenjoella, niin sehän on silloin Inarin kunnassa tietenkin. Joo. Ja siinä on ensimmäinen sivu, että mennäänpä eteenpäin seuraavalle sivulle. No niin, eli tässä sivulla onkin, tällä toisella sivulla siis on aika paljon asiaa. Ja ensimmäisenä tietenkin tulee tämä kohta, että haettavan alueen tarkempi sijainti joen poron tarkkuudella. No, minun kuvitteellinen tämmöinen valtausalue, mitä nyt haen, niin on itse asiassa vähän lähellä minun oikea oma aluetta, niin mä sanon, että Miesjoken Maskelan
Kaareojan sivuhaara. Näin. Niin joo. Niin joo. Ei mitään muuta siihen. Ja tähän voisi vielä kai periaatteessa laittaa noin puoli kilometriä Isolan kaivoksista. Onko se nyt etelään? Tämä todennäköisesti riittää. Ja sitten voi mennä seuraavaan kohtaan, joka vaan kysyy, että hakijan esitys luvan voimassaoloksi. No, tässä nyt on tärkeää huomata, että tässä alla lukee heti, että maksimissaan 4 vuodeksi uutta lupaa ja jatkolupaa enintään 10 vuodeksi. No, nythän me voidaan siis toisin sanoen hakea kaiketi vissiin 1-4 vuoden ajaksi tätä, joten haetaan nyt maksimia aika 4 vuotta. Ja mennään eteenpäin. Ja nyt tuleekin iso blokki. Selvitys haettavasta alueesta ja sen käyttöä koskevista rajoituksista sekä pääpiirteitä ja selvitys merkittävistä luonto- ja kullanhuuhdontakulttuuriarvoista alueella. Tähtillä on vielä lisää tietoa. Selvitys muun muassa luonnonsuojelulain, erämaalain ja muinaismuistolain nojalla aluetta koskevista rajoituksista, saamelaisten kotiseutualuetta ja erityistä poronhoitoaluetta koskevista hakemuksista on kyseisiä alueita koskevat säännöt otettava huomioon. No niin, melkein oikeastaan kaikki melkein pätee. Eli me voidaan heti aloittaa, että alue kuuluu Lemmenjoen kansallispuistoon. Alue on erityistä poronhoitoaluetta ja voin laittaa sutuissa vielä, koska me olemme tietenkin kattonut paliskunnan.fi, minkä paliskunnan alueella me ollaan, ja mä tiedän tietenkin ulkoa sen, että se on Sallivaaran paliskunta. Ja täytyy luntata. Niin, tietysti se on alue sijaitsee saamelaisten kotiseutualueella, ja tähän itse asiassa mä voisin näyttää saamelaiskäräjien sivustoilta löytyy tämmönen kiva kartta, mistä nähdään tämä alue. Mä en tiedä minkä pohjalta tämä määrittyy, mutta tästä voi niin nopsaan tarkistaa tämä. Ja tässä on huomattava nyt se, että Salla jää melkein kokonaan ulos tämän kartan mukaan, mutta tähän varmaan, no täällä ei sitä erikseen sen kuvemmin sanota, mutta joo. Näin. No niin, mutta eli se löytyy saamelaiskäräjien saamedikki.fi. Ja meillä on tosiaan nuo kaikki linkit tuonne alas sitten löytyy sieltä, ja varmaan vähän enemmänkin linkkejä itse asiassa kuin mitä me tässä luettelen, jotta ei jää mitään pois. No joo, sitten. No alueella ei ole tavattu muinaismuistolain mukaisia muistomerkkejä tai kulttuurijäänteitä. Ja tämähän on, niin, eipä siellä paljon ole, että ainoa mikä nyt tulisi mieleenkään etäisesti lähellä, mutta en tiedä voiko sitäkään laskea, niin eikä sitä ei ole edes läheskään niin vanha, mutta siinä on vanha kieppi siinä 0,5 kilometrin päässä, mutta sehän jää kauas ulos siitä valtauksesta, ei tietenkään senkään takia se ei kuulu siihen, mutta näitä voisi aina miettiä, että onko siinä poron varrella nyt jotakin semmoista mainitsemisen arvosta. Etenkään, mehän emme ole kaikki mitään arkeologeja, mutta sen terveen järjen mukaan ainakin katsoo, että siellä nyt ei ole jotakin vanhaa rakennusta tai sen pohjia ehkä, jotka voi olla vanhojakin. No joo. Ja alueella ei ole tavattu kullanhuuhdontakulttuurikohteita. Ja minusta tämä on tosi mielenkiintoinen, koska siellä se paikallinen niin kuin aika monesti varmaan, no sanotaanko, että ainakin Lemmenjoella niin hyvin usein tilanne varmasti on se, että ei se kullanhuuhdontakulttuuri ole missään vaiheessa katkennut, joten
se on edelleen siellä elossa, joten en mä tiedä voiko, se on vähän kummallinen, mutta me olettaisin, että tälle viitataan johonkin semmoisiin ehkä historiallisesti tärkeämpiin juttuihin, sanotaanko vaikka esimerkiksi Sairisen lähellä tuon Laanilassa, koska nyt on niin ne kuilut ja öyrikoneet ja semmoista ehkä voisi olla jotakin tämmöisiä kohteita, mitä voisin kuvitella, jotka vaikuttaisi tähän. No joo, katsotaan mitä sitten tulee. No niin, sitten seuraava kohta. Selvitysalueen käyttöä koskevien rajoitusten huomioon ottamista. Eli tässä nyt tarkoitetaan sitä, että millä tavalla siellä tullaan toimimaan niin, että esimerkiksi mikään näistä edellisen kohan asioista nyt ei tule olemaan niin kuin ristiriidassa tämän toiminnan kanssa. No ensinnäkin, mä voin laittaa tähän, että alueella toimitaan kymmeniä vuosia kymmenien vuosien aikana vakiintuneiden lapiokaivukäytäntöjen mukaan. Ja niin joo, joista ei ole niin. Näin. Ja tällä nyt viitaa siitä, että esimerkiksi paikallinen paliskunta ei ole erityisemmin alkanut näistä, siis niin, ei ole alkanut näistä kauheana tinkaamaan ja tai ei tullut mitään erityistä huomautettavaa, joten se on fine. Ja sitten sanotaan vielä, että niin, no, tässä nyt periaatteessa pitäisi olla tällä kohtaa tietenkin, tässä nyt siis puhutaan alkuperäiskansojen oikeudesta toteuttaa kulttuuria, no se yksi ukko siellä Montupohjalla ei sitä mitenkään uhkaa. Ja tai edes 10 ukkoa lapioiden kanssa siellä Montupohjalla ei kyllä mitenkään pysty uhkaamaan, joten niin, no voimme vielä täsmentääkin se, että no. Ja sitten vielä mitä liittyy tuohon yleiseen niin kuin, ympäristön huomioimiseen, niin sehän voi sanoa vaan, että näin. Ja tämähän käytännössä nyt on se, pitäkää huolta rännin perämaista. Joo. No sitten olisi tämä seuraava kohta, joka onkin sitten taas melko iso. No niin, tämä seuraava kohta itse asiassa onkin sen verran monimutkainen blokki, että me tyydyn nyt siihen tässä esimerkkitapauksessa, että me kopioin siihen minun omasta Hämypankin hakemuksesta sen tekstin ja sitten laitan teille tähän kuvaan listan niistä asioista, mitä teidän pitää tarkistaa ja kuvailla tähän lootaan sen oman hakemuksen tai sen oman valtauksen niin kuin sitä koskevat asiat. Joten käykää se lista huolella läpi. Mä nyt laitan vaan tähän kopioida tämän, minkä näköinen se oli Hämypankilla. Ja se oli näinkin pitkä pryy, johon me kyllä sain apuja, koska tässä oli aika paljon asiaa selvitettävänä. Mutta joo, me laitan nyt sen listan tähän ja hypätään seuraavalle sivulle.
Isoon osaan näistä tosiaan löytyy vastaus tuolta kartta.paikkatietoikkuna.fi osoitteesta. Sieltä pystyt pääsemään alkuun. No niin, sitten 3. sivu ja tämä nyt alkaa tämmöisellä, että kuvaus toiminnan määrästä kuutiometreissä laadusta ja aikataulusta. No, mehän laitetaan tähän, että kaivu tapahtuu lapiovoimin, tai miten se sanotaan, lapiolla ja polttomoottori vesipumpulla. Vuotuinen kaivumäärä on noin 35 kuutiometriä. Ja sitten tämä kysyy aikataulusta, no, koska meillä on 4 vuoden sopimus, kun siis hakemus, niin me voidaan varmaan laittaa, että tutkinta ja etsintätyö 1 vuosi, varsinainen kaivutyö 3 vuotta, ja sitten maisemointi ja siivoaminen pitkin kaivuaikaa, mutta viimeistään vuonna 4. Näin ollaan kuvailtu koko meidän tämmöinen karkea aikataulu. Ja jos tässä olisi koneellinen, haettaisiin konelupaa, niin silloin me kuvailtaisiin tähän meidän koneet, minkä näköisellä kalustalla me ollaan alkamassa touhuamaan, kuinka paljon me ollaan käsittelemässä maata ja minkä näköisessä aikataulussa, meidän mahdollisesti yksi tiivis kuvaus meidän kiertovesiallasjärjestelmästä, monttujen syvyyksistä ja tämmöisistä asioista. No joo, mutta mennään eteenpäin. Kohta 3.2. Onko alueella tarkoitus suorittaa koneellista kullankaivuuta? No, ei ole. Onko hakijalla alueella voimassa oleva ympäristölupa? No, ei ole. Onko hakemukseen liitetty kaivinjätteen jätehuoltosuunnitelma? Ja tämä on silleen jännä kysymys, että jos laitat ei, niin se on silloin automaattisesti väärin, koska se on pakollinen. Mutta se nyt on tässä. Se pitää teidän täyttää ja liittää liitteeksi sitten tähän. No joo. Sitten miten kulkualueelle järjestetään? No, Lemmenjoen tapauksessa tämähän on erittäin haasteellinen, niin tässä nyt täytyy sanoa, että miten tähän voisi laittaa, että näin. Se, että meneekö tämä ihan tarkalleen oikein nyt sitten, koska periaatteessa tämä verkostohan tämä ymmärtää, että se on niin julkinen verkosto, mutta semmoistahan ei siellä ole. Se on vain poromiesten ja kullankaivajien ja metsähallituksen käyttämiä oria. Ja sinne ei tosiaan kuka tahansa saa mennä ajelemaan, että se vaatii aina sen maastoliikenneluvan. Mutta me nyt aloitan näin tähän esimerkin vuoksi, että tähän kannattaa tarkistaa tämä. No, metsähallitukselle ainakin kannattaa varmaan kysäistä, jos on epäselvyyttä, sinne varmaan osaa kertoa. Ja toinen tietenkin on sitten metsäautotiet ja tämmöiset, niin sama juttu. Et voi vaan kruisailla metsän halki valitsemallasi ajoneuvolla sinne. Ja talvella tietenkin sama juttu kelkkojen kanssa. Ja itse asiassa tähän voisikin, no en tiedä, meillä ei itsellä ollut tässä sitä talvihuollosta, mutta voihan se kai tähän mainita, että no, nyt ei osaa kirja toteutetaan. Näin, koska Lemmenjoella tosiaan on semmoinen aika vakiintunut reitti ja Joo. No sitten meillä on tuo seuraava kohta. Ops. Ja tähän nyt periaatteessa on tarkoitus, luetaanpa tämä selvitys niistä, joiden etua, oikeutta tai velvollisuutta asia saattaa koskea. Mainitse muun muassa alueen paliskunta, sijoittuuko alue saamelaisten kotiseutuille yms muuta. No tämähän käytiin jo oikeastaan aikaisemmin läpi, niin tähän tulee nyt tietenkin Sallivaaran paliskunta. Minun esimerkkitapauksessa mihin se haet, niin tarkista paliskunnan.fi, sieltä löydät
kartan paliskunnista. Jos sinun hakemus sijoittuu sellaiselle, jossa on, niin se pitää listata tähän. Jos se on saamelaisten tai alkuperäisen kansan kotiseutualueet, niin silloin tähän kuuluu laittaa saamelaiskäräjät, ja tietenkin Lemmen tapauksessa näin on. Laitan tää vielä, että tuo näin. Ja kunta, missä sijaitsee, no Inarin kunta. Ja johtuen nyt siitä, että se on niin sanotusti vähintäänkin valtion mailla, mutta senkin lisäksi vielä Lemmen kansallispuistossa, niin metsähallitus ja luontopalvelut, tai siis kautta. Näin. Ja tässä olisi sitten 3 sivua nyt aika lailla täytettynä. Niin voidaan sitten lähteä katselemaan seuraavaa. No niin, sitten tämmönen. Seuraava sivu. 3.7 kohta, eli hakijan arvio toiminnan ympäristö ja muista vaikutusta sekä selvitys toiminnan haitallisten vaikutusten ehkäisystä. Ja pienellä brändillä, jos kullanhuuhdontalupaa koskeva hakemus kohdistuu saamelaisten kotiseutuille, on toiminnan vaikutuksia arvioita saamelaisten oikeuden kannalta alkuperäiskansana koltta-alueella. Koltta-alueessa säädettyjen tavoitteiden kannalta erityisellä poronhoitoalueen poronhoidon kannalta. Itse onpas kyllä... Nyt tässä lomakkeessa on kyllä jotakin hassua, mutta se mitä tässä nyt kuitenkin kysytään käytännössä, että mikä on, miten tämä kaivuutoiminta saattaa häiritä tämmöistä alkuperäiskansan toimintaa ja poronhoitoa. No, aloitetaan nyt kuvailemalla vaikka se kaivuutoiminta, eli näin, elikkä näin niin kuin sanotaan se, että periaatteessa pysyviä vahinkoja ei synny, näin niin lyhyesti sanottuna. Ja tähän tämän vielä lisäksi tähän, niin että näin, eli vielä tämä nyt alleviivataan tähän, että pidetään semmoisena muntut, että periaatteessa jos poro sinne tipahtaa, niin se pääsee sieltä aina pois. Ja toki ei nyt ihan tampioita ole, että ei ne nyt joka kuoppaan tipu, mutta silti niin kuin ideana ainakin se, että ei tulisi semmoista kuilua tehtyä mihinkään, mihin se poro voi tipahtaa eikä pääse pois. No joo, ja niin. Joo. Ja tähän nyt voin vielä mainita se, kun tää on nyt monen kertaan haettu tämä, niin laitan tähän nyt vielä, että näin. Ops. Typo. Niin on tämäkin nyt sanottu vielä jossakin kohtaa. No sitten seuraava kohta. Ja selitys toiminnan lopettamisesta ja siihen liittyvistä toimenpiteistä sekä jälkitoimenpiteistä. No eli sitten kun kaivuutta on lopeteltu, niin mitä sitten tapahtuu? No, sehän pitäisi olla itsestään selvää. Näin. Näin, eli tästä mä oon puhunut monesti, että ja tätä kannattaa tehdä siinä kaivuun aikanakin tietenkin. Kun monttu etenee, niin heitätte rännin perämaat ensin ja viimeisenä päälle seuraavan montun pintamaat ja tasoittelette ne nätisti, niin se on hetkessä, että ei edes huomaa, että siinä on mitään tapahtunut. Joo, niin joo. No, tuonkin mun kuitenkin mainita, että
Näin. Sama vähän pidemmin. Joo. Ja siinäpä on tämä sivu. Mennään seuraavalle sivulle. No niin, eli sitten sivu 4. Haetaanko alueelle lupaa rakentaa rakennusta ja rakennelma tämän hakemuksen yhteydessä? No ei. Ja meillähän ei ole perusteluita, joten lisää rakentamistarvetta ei ole. Ja tää nyt kai teoriassa voisi olla, että jos nyt haluaa yrittää saada siihen rakennus niin kuin jotakin mökkiä tai vastaavaa, niin tähän niitä tietoja sitten, mutta koska meidän esimerkkitapauksessa ei semmoisia ole, niin mennään aika blankolla. Ja vakuus. Ja tässä hakijan ehdotus vakuuden suuruudesta selvitys sen tarpeellisuudesta, eli tämähän nyt on siis se vakuus, jonka teidän täytyy asettaa ikään kuin pantti, vähän sama juttu kuin on vuokra-asunnossa pantti, niin tämä on vähän samantapainen juttu, että pitää perustella, että millaisella rahalla periaatteessa niin kuin joku voi sen sotkun siivota, jos ette sitä hoida periaatteessa. Ja tietenkin tuo nyt on hyvin karkeasti sanottu, mutta tähän voi esittää vakuudeksi, sanotaanko nyt kun meillä on 4 hehtaaria, niin olisiko se vaikka 1200 € ja aika korkean kuuloinen, mutta tämä on hyvin subjektiivinen, sanotaanko näin. Ja näin. Niin, tähän yksi varmaan hyvin olennainen on se tapa, miten siellä leiriydytään, joten tässä tapauksessa me sanotaan, kuviteltaisiin meidän esimerkkitapauksessa, että niin, se, että kuuluuko, niin no, laitetaan se näin päin. Näin, niin on tämäkin kulma katettu. Laitetaan vielä näin. Näin. Ja se vaan perustelette teidän näkemyksen siihen panttiin. Tää on nyt aika hatusta vetty tää 1200, mutta varmaan kohtuullisen likeellä ehkä todellista, mitä se voisi olla tässä tapauksessa. No, ehkä se on vähän alakantti. Vaikea sanoa. Mutta joo, mennäänpä eteenpäin. Ja meillähän on täällä vaan tämä sitten kuutossivu, joka taitakin itse asiassa olla viimeinen. Joo. Ja muut hakemuksen käsittelyyn mahdollisesti vaikuttaa lisätiedot. No, ei ole. Tässä tapauksessa meillä ei ole mitään semmoista. Ja sitten tämä on periaatteessa vain tulostella pois. Ja tässä nyt sitten vielä tämmöinen huomioitava juttu. Että jos teitä on useampi kaivaja, niin tässä pitää olla kaikkien allekirjoitukset mukana. Tai jonkinnäköinen lappunen siitä, että niin, tai no vaihtoehtoisesti tietenkin jos toimitatte sähköisesti, niin sitten näin. Ja täällä on vielä lopussa niin kerroin pakolliset liitteet, hakijan virkatodistus, eli tämä nyt on sitten virkatodistus, eli todistus, että olette elossa ja olemassa. Kartta alueesta, no tässä nyt oli se juttu, että jos on yksinkertainen alue, niin kuin se on vain 4 jossakin, niin siitä riittää kohtuu simppeli kartta, esimerkiksi karttapaikassa tehty. Meillä on senkin linkin tuonne. Mutta jos se on monimuotoinen, niin kuin monimutkaisen muotoinen, niin sitten pitäisi saada hyvä polygonidata. Jonkinnäköinen esimerkiksi QGISilla tehty. Me saatan ehkä tehdä tästä jonkinnäköisen videon. Ja jos niin, semmoinen data, joka lähetetään tiedostona Tukesille, jotta he voivat sitten niin kuin suoraan laittaa sen oikealle paikkaan. Ja oikean muotoisena. Ja että ne näkee pinta-alat ja tämmöiset.
Ja tämä koski nimenomaan semmoisia alueita, joiden muoto on monimutkainen. Tarkkaa määritystä sille ei tainnut olla. Ehkä olikohan se, jos siinä on 10 kulmapistettä, niin se oli jo aika paljon. Että kannattaa pitää se mielessä, ne voi tulla, että pitää toimittaa aika tarkkakin kartat. Ja tarkka kartta ei ole kynällä piirretty viiva tulostettuun karttakuva, ellei siinä ole merkitty ne koordinaatit niille kulmapisteille. No joo. Ja sitten kaivannisjätteen jätehuoltosuunnitelma, no se on erillinen lappu meistä. Tässä nyt on lähdetä katsomaan, ehkä katsotaan se jossain vaiheessa sitten toisella videolla. Ja jos näin on, niin me laitan senkin linkin johonkin näkyville ja päästä katsomaan sitä siitä. Ja eipä siinä, tää on aika lailla tässä, että ei kun katsele vaan niitä kultamaita ja hakemaan lupia. Nähdään.